Miten kiusaaminen voisi estää? Jos kaikki olisi kilttiä toisilleen, niin silloin ei olisi kiusaamista. Parasta oikeastaan on se, että me saa olla niinku muiden ihmisten kanssa ja kumminkin tämä nuorisotyö tuo ihmisiä yhteen aika pitkälti. Minäkin olen saanut monta kaveria, joista mä en edes tiennyt, että onko ne olemassa. Minä olen oppinut luovuutta, ihmissuhdetaitoja. Yksi muuten vinkki tuohon vielä. Nuoriso-ohjaaja ja nuorisotyö antaa ehkä semmoisia erilaisia näkökulmia ja sitten ehkä antaa vähän niin kuin opettavaista niin kuin semmoista käytöstä, että näin pitää toimia erilaisten ihmisten kanssa ja näin niin kannattaa toiseen ihmiseen tutustua ja luoda suhteita. Ja ehkä sitä, että verkostoidutaan toisten ihmisten kanssa. Se on ehkä se tärkeää, mitä ehkä nuorisotyö antaa. Ja juuri tämmöistä reissut, niin nämä antaa just sitä, että verkostoidutaan ja saadaan uusia ystäviä ja kavereita ja kontakteja, sen semmoista. Ja nähdään uusia paikkoja, niin kuin tämä. Meillähän on erityispiirteinä oikeastaan se, että meillä on tosi pitkät etäisyydet ja oikeastaan ihmiset on tottunut etäisyyksiin. Meillä on tällä oma rauha, meillä on omat juttumme, meillä on tämä oma identiteetti lappilaisena. Meillä on oikeastaan hyvä olla ja semmoinen kotiseuturakkaus ehkä korostaa tätä, että se on ehkä parasta täällä Lapissa asumisessa. Kyllä sitä aika usein tulee käytyä niin siellä. Täällä oikein muuta tekemistä ole. Aina kun se on auki, niin kyllä sillä piipahtaa. Ei sillä välttämättä koko aika ole, mutta kyllä sitä aina tekemistä löytyy, kun menee sinne ja näkee kavereita. Saa kuunnella musiikkia ja pelata. Jutella vain niitä näitä siinä. 50-kuutioinen pikkumopo kaasutta. Tuossa on pultit siihen. Mä oon vielä hyvä kuntos. Eikö tässäkin yksi puhtis? Joo. No sitten seuraava kysymys, kun huomaat, että kotona on tulipalo, mitä teet ensin? Tämä on oikeasti paljon enemmän mitä olettaa. Että kun ihmiset vaan luulee, että täällä ollaan nuorison kesken ja se olisi siinä, mutta täällä on oikeasti paljon enemmän asioita meneillään koko ajan ja nuoriso-ohjaajat on oikeasti mukavia. Ne ei ole semmosia, joka soittelee sossulle joka asiasta, vaan niiden kanssa oikeasti voi puhua asioista ja elämästä ja kaikista huolista. Se on oikeastaan ainoa asia, mitä minä haluan sanoa kaikille, että kannattaa puhua nuoriso-ohjaajien kanssa. Oskar!